Muinaisissa kirjoituksissa esiintyy nimi Black Shuck. Nimen uskotaan juontavan vanhan englannin sanasta, joka tarkoittaa mustaa paholaista. 7 jalkaa korkea peto näyttäytyi kuoleman tuojana monissa muinaisissa tarinoissa 500 vuotta sitten. 1600-luvulla Black Shuck oli nyky-Englannin alueella tuolloin asuneiden ihmisten pelkäämä. Tämä johtui lukemattomista raaoista kuolemista, jotka toimitti jättiläismäinen paholaiskoira, jolla oli punaisena hohtavat silmät. Nyt yli 500 vuotta legendojen paholaiskoiran jälkeen arkeologit ovat onnistuneet löytämään tämän jäännökset Leistonin luostarin raunioista Suffolkissa nimettömässä haudassa 30 tuuman syvyydessä useiden keramiikan palasten ympäröidessä ruumista. Alustavien laskelmien mukaan jäännökset kuuluivat urospuoliselle koiralle, joka oli seisoessaan vähintään 7 jalkaa, korkea ja painoi noin 90 kiloa.